niin, täällä ollaan jättämässä jäähyväisiä New Yorkille. Ollaan Petrin kanssa täällä vierailtu 1.–7. heinäkuuta 2009 ja nyt ollaan lähdössä kotiin ja Times Squarella jätetään jäähyväiset New Yorkille. Tää on ollut oikein erinomainen paikka esimerkiksi pyöräilijöille, kun ruuhkamaksut on ilmeisesti kovat, kun ei liiku kuin takseja täällä keskellä kaupunkia New Yorkin sydämessä. Ja tässäkin on hieno idea, jota ei vissiin Suomessa vielä ole toteutettu, että lepotuoleissa aurinkoa otetaan täällä vaan keskellä kaupunkia. No mitäs moninkertainen New Yorkin kävijä tuumaa tästä reissusta? Mitäpä tässä, tää on sillä lailla erilainen, että tän on ottanut paljon rennommin kuin aikaisemman. Silloin ensimmäisen kerran, kun tulin 22 vuotta sitten, niin tulin ihan yksin tänne. En tuntenut ketään ja oli edessä semmonen 5 kuukauden oleilu. Ja jännitin, mitenkä mä siitä oikein selviän. Hyvinhän se meni. Ja toinen kerta oli sitten 10 vuotta sitten, jolloin tulin Eeron kanssa. Hän oli silloin 10-vuotias ja pelkäsin tietysti, että pystyykö pitämään pojan tykönäni koko ajan vai eksyykö jossain vaiheessa, mutta ei tapahtunut mitään ihmeitä, kaikki meni hyvin ja niin kuin nytkin on mennyt. Nyt oli kiva tulla, kun on tuttu kaupunki ja aikuisseuraa, niin ei tarvinnut sitten jännittää noita asioita. Et oikein mukavaa, että on ollut hirveän paljon on nähty ja paljon on liikuttu ja kuntoiltu ja oikein miellyttävä kuva minulle ja mikä mieluisinta, niin sää on ollut aivan loistava koko ajan. No niin, hienoa. Ja minulla on myös positiivisena ollut se, että on ollut opas matkassa koko ajan. Ei ole niin tarvinnut miettiä, minne mennä, kun opas tietää, missä on kaikki näkemisen arvoiset paikat. No niin, näkemiin New York. Ehkä tulemme vielä toisen kerran ja kolmannen kerran. Goodbye.